Mi ricordo che arrivò un amico di Risi, porca mia, Tario! Risi come te Risi! Risi a tu! Mi ricordo Risi! Mira kyllä! Tänään harjoituksessa pantiin kaikki uusiksi. Ja se mitä tänään rakennetaan, niin se huomenna taas puretaan, eli semmoista meillä vähän täällä on. Olen Kirsikkapuistossa mukana ensimmäistä kertaa. Tänään me harjoitellaan tätä kakkospuoliaikaa kolmos- ja nelosnäytöstä. Tuolla on just tällä hetkellä Maarja ja Lopahin. Mitä itsekin rakastaa? Pitää osata rakastua. Hyvä. Teidän juhla, teidän iäs, ilman rakastajakaan. Eli juokse pois. Pääseekö se pois? Juokse pois, no noin. Tämä prosessi on ollut alati muuttuva, mutta viime prosessi on ollut, oikeastaan ollut teatterin tekemisen ytimessä. Tämä prosessi nimenomaan. Tuntia ei ole liikaa vuorokaudessa tässä kohtaa. Ehkä monet katsojat odottavat sitä vanhaa huokailevaa kirsikkapuistoa. On aika. Tästä ei ehkä tule ihan samanlaista. Tästä tulee. Voidaan me sanoa siis varmaan aikamoinen.